Videoanalytiikka hyödyttää yrityksiä esimerkiksi markkinoinnin tehokkuuden mittaamisessa. Eli voidaan esimerkiksi tarkastella, missä meidän asiakkaat on meidän myymälässä kulkenut. Toinen vaihtoehto, voidaan esimerkiksi mitata meidän kävijöitä. Nähdään hyvin tarkasti, mitkä on ollut meidän kävijäpiikit ja voidaan näiden avulla sitten optimoida esimerkiksi meidän työvuoroja. Liiketoimintaa voidaan kehittää esimerkiksi asiakaslaskennasta saatavien tulosten avulla. Eli nähdään, missä kohtaa meillä oli päivän aikana esimerkiksi meidän asiakaspiikit, koska meidän asiakkaat joutuivat jonottelemaan liian kauan ja meillä ei ollut riittävästi henkilökuntaa palvelemaan asiakkaita. Tai me ollaan esimerkiksi toteutettu joku markkinointikampanja ja halutaan nähdä, että oliko se meidän markkinointikampanja miten tehokas, niin voidaan suoraan katsoa kävijäseurannan perusteella, että onko meidän asiakkaat reagoinut vaikka meidän mainoksiin, onko ne vaikka pysähtynyt jonkun infonäytön luo tai meillä on joku alennuskori jossain, niin onko ne asiakkaat käynyt siellä vai onko ne kävellyt vaan suoraan ohi. Suomen turvatuotteen tarjoama analytiikka taipuu esimerkiksi kävijälaskentaa, käyttäjäseurantaa, rekisterikilven tunnistukseen, ihmisen kulkemiseen tietyllä alueella ja kohteen automaattiseen seurantaan. Jos videoanalytiikan ratkaisut kiinnostaa, niin ehdottomasti yhteyttä meikäläiseen, niin katsotaan teille parhaiten soveltuva ratkaisu.